Oh my god, mä näin ton vasta nytten! Elikkä täältä voi vihdoin poistaa näitä spessuemoteita. Yes, tää mullistaa katsojapeli. Tuli siis nopeammin paikalle kuin noi formulat, kun mä kuulin tästä uudesta päivityksestä. Nyt pitäkää niinku henkseleistä sinne kiinni. Täällä on luvassa uusia mappeja, uusia skinejä ja hei, brannu merchiäkin. Kansii käydä kattoo lisätiedoissa linkkiä tonne noin, niin wow. Okei, me ollaan uudessa petassa ja näyttää muuten tylsemmältä kuin koskaan, mutta ei, se ei oo. Täällä on nimittäin yksi kenttä esim, joka on joka kerta erilainen. Mut oikeesti tää alku näyttää niin tylsältä, että onks täällä mitään uutta, onks täältä viety kaikki jopa pois. Ihan ekaksi kurkataan täältä Elimination Mapit, ja täällä pitäisi olla nyt uutta karttaa luvassa, missä ei muuten näy tässä. Täällä se on, elikkä Tetris Tumble-niminen kenttä tulee, joten jonkinnäköinen yhteistyö Tetriksen kanssa on luvassa. Sen lisäksi pitäisi olla täällä, kyllä, ajamiskentissä Hot Wheels Yeti, elikkä Hot Wheelsin kanssa jatkuu yhteistyö. Hot Wheels Hustle on semmonen mappi, jossa mä yleensä voitan aina, niin toivottavasti tääkin on sit yhtä hauska. Mennään kattoo noita kohta, mut ihan ekaksi kurkataan, minkä näköisiä skinejä tänne on tullut. Mun mielestä eeppisestä se taitaa lähteä. No niin, ootteko valmiita? Okei, L-blokki. Ihan hyvä. Harmi, että se on noin päin. Tetris-palikoita tulee. Mä en silti osannut niinku odottaa. Tuleekö Tetris-palikoita? Sitten tulee taas. Tää on nyt joku Kalleen Rovan peräskini. Vaikkei se millään Fordilla ajakkaa. Okei, eli ehdottomasti niinku mennään rallin suuntaan. Ei oo enää Kimi Räikkö-skiniä, vaan niinku ehdottomasti rallikuskeja tai jotain NASCAR-kuskeja varmaan enemmänkin. Ja sitten on joku tämmönen auringonkukka, en tiedä, Eeris-kaveri ja T-blokki, lisää T, no siis noita Tetris-blokkeja. Katsotaan mitä muuta, koska täällä on tosiaan, on legendaarista, on spessua ja mitä te? Tästä tulee mieleen enemmän kuin Rubikin kuutio, kyllä. Aika mielenkiintoinen legendaarinen skini. Sitten itseasiassa niin joku uusi vuosi on tulossa. Onpas jännä muuten, että uusi vuosi skinit tulee ennen mitään jouluskinejä. Vai oliks täällä tosiaan, että kai jotain jouluskineikin oli jo aikaisemmin. Sitten löytyy, no niin, joku Ford Mustangin yhteistyö luvassa. Siistin näköinen. Sitten Chimichanga. Älkää kysykö multa, mikä se on. Jäätelö, Houdie, tollaista kaveria. Ninja onkin meille tuttu. Siinä oli kaikki legendaariset. Ja katsotaanpa, mitä sit löytyy spessuja myyttisosastolta. Noni, viimeksi ei tullut mitään spessua, niin katsotaanpa. Nyt sit tulee Tetris-pelikone. Tämmönenhän on jo ilmeisesti, mutta eri jollain logolla. Sitten Tetris Tumbler. Ihan kiva tommonen animoituskin. Ihan hauska. Se on myyttisiä tosiaan, joo. Kyllä mä tykkään tosta. Sitten tulee pannuka. Sitten Chang, tää on superhieno. Hei, nyt on taas myyttinen skini, jonka mä haluan kyllä seuraavaksi saada. Mikäs tää? Te ei oo kyllä ehkä ihan hauskin spessuskini tulossa. Fordin lava-autolla ajelee tommonen vähän mutaa, ja toivottavasti se on mutaa, tuossa poskessa. Ja hetkonen, just kun sanoin noista jouluskineistä, niin mitäs nää on? Nää ei lue tossa päivityspaketissa. Mikä sinä olet? Näyttää jotain palavalta kakkapötköltä, mutta täällä on jotain tämmösiä. Nämähän on just niitä jouluskinejä, mistä mä puhuin, mutta kaipa nääkin tulee nyt sit tässä päivityksessä. Voiko olla? Ja vieläkin Mr. Beastin kanssa jatkuu. Mä en tiedä, pitäisikö näiden vielä näkyä täällä, koska ei tosiaan lue, että nää olisi tulossa. Joulukamaa Mr. Beastia, lumilautailevaa Mr. Beastia. No siis sanotaanko, että tässä oli aika paljon skinejä. Tää silti paras kaikista. Ja no niin, käydään katsomassa niitä mappeja. Saattaa olla, että mä tutustun näihin tarkemmin jollain toisella videolla, mutta mennään kattoon ekaksi Tetris Tumble Elimination Mappi, joka on aina erilainen ja varmaan nyt tulee kilpailemaan jossain määrin Block Dashin kanssa. Ne on niinku ollut sillä, että pakko luoda jotain Block Dashin tyylistä. Okei, mä odotan tosi paljon jo nyt täältä mapiltä. Mitä ihmettä? Joo. En vielä niinku hahmota yhtään, mitä tässä tapahtuu. Me lähdetään niinku Tilefallin tyyliin tänne. Botit tippuu saman tien. Ja sit mä hengailen, mutta välillä lentiin jotain tulipallojakin. Ja vettä tulee joistakin. Ja välillä lennetään tolleen ilmoin mitä. Okei, eli jokainen palikka tekee jotain omaa laatusta. Keltaisista tulee piikit, sinisistä jäätyy. Ja noin tulee tommonen, onpa hauska, että tätä pitää opiskella. Mutta milloin tapahtuu mitäkin, sitä mä en osaa sanoa. Nyt tulee taas vettä tosta. Ja tulta tulee tuolta.
tulipalloja, mitä? Me voitettiin. Okei, siis joo, no tossa riittää opiskeltavaa. Voisi ottaa vaikka snipuksin mukaan ja ihmetellä tota karttaa enemmän. Mut pidetään nyt toi tommosena pienenä maistiaisena ja käydään katsomassa sit meidän driving-kenttää, eli Hot Wheels Yeti Run. Ja mielenkiintoista nähdä, että onko tää nyt huomattavasti pidempi kuin se Hot Wheelsin eka mappi, koska sen jälkeen tuli se turpatemppeli, joka oli ihan super pitkä mappi ja siinä oli niinku monta rundia. Mun veikkaus on, että tää mappi on todella pitkä ja siltä nyt äkkiseltään, no itse asiassa ei välttämättä näytä, no mennään kattoon ja okei, tässä lähdetään heti autoilla liikenteeseen, sit on vähän valinnanvaraa. Tuo tulee loput ja tulee tommonen pikku joukkokolari tossa ja sit toi yrittää vetää sua tonne sisään tosta tonne keskelle ja siellä olisi sit ollut homma rotkossa. Hieno este, mennään siitä läpitte ja sitten boostilla hyppyriin. Toistaiseksi ei ollut mitään ihmeellisempiä esteitä ja okei, onko tosan oikoreitti? Tään on oltava oikoreitti ja mä aion käyttää se hyödyksi kyllä ja väistellään noita ja väistellään tosta noin. Mä nyt menin oikoreittiin pitkin enkä itse asiassa sitä normireittiä, jolla me oltais nähty vähän paremmin tää mappi, mut ihan sama. Nyt välillä tulee sit tämmösiä hidastuksia, kun seuraaks kukaan mua en voi kattoo. Aika pitkän tuntunen mappi tää ehkä loppujen lopuksi onkin, jos toi oli oikoreitti ja silti menee näin kauan. Okei, nyt me ollaankin maalissa. Mistä tulis ne muut mukaan? En osaa yhtään sanoa. Sitten varmaan tästä näin. Sitten boostilla mennään tänne, tosta noin, jetin suuhun. Ei ollut todellakaan kyllä niin pitkä mappi, mitä mä luulin, mut ihan kiva. Ja oikoreittejä oli. Se on ihan hauska, niinku ihan tommosia niinku Mario Kartissa niinku tarkoituksella piilotettuja oikoreittejä. Ihan hauskan oloinen mappi. Mä huomasin itse asiassa vasta nyt, että täällä on, kun sä menet partiin, tää on muuttunut vähän. Eli mä voin tässä näin kesken kaiken muuttaa, valita mitä emoteja tänne tulee. Mä haluunkin täältä vaikka lumipallon käyttöön ton tilalle. Ja ei oo todellista! Vihdoin muuten! Näettekö mitä tossa lukee? Special emotet kaikki käytössä. Oh my god, mä näin ton vasta nytten! Elikkä täältä voi vihdoin poistaa näitä spessuemoteita. Yes! Tää mullistaa katsojapelit. Kaikki on nyt poissa, mitään ei saa käyttää. Ja voidaan mennä vaikka laavaländiä pelata se sillä, että kukaan ei voi lyödä ketään. Tää on jotain, mitä jengi on pyytänyt niin tuhottoman pitkään. Okei, mennään kattoo vielä jotain uutuusjuttuja. Siellä oli jotain footsteppejä sun muita aines. Wow, tää tulikin mulle ihan yllätyksenä kans. Täällä on siis uusi spessuemote. Se heittää tetrispalikan. Tää varmaan on ihan samanlainen kuin lumipallo. Mä voisin veikata. Ei muuta kuin hei täältä vaan rulla pyörimään. Käydään testaan tuota uutta spessuemotea, koska se on testattava. Please, mulla menee aina niin kauan saada nää spessuemotet. Voisiko tää tulla nopeasti? Melkein heti. Oi, miksi sä teet tän mulle? Tuliko heti, kun vaihe valittiin? No ei. Hetkonen. Me ollaan saatu se jo. Voi himputti, kuin kauan se meillä on ollut. Me saatiin myös tää. No niin, käydään testaamassa tota meidän uutta spessuemotea. Ei himputti sentään, mä kielsin noin kaikki emote. Okei, meillä on tän päivityksen lemppari skini käytössä ja tetrispalikka tossa mun kameran alla ja siitä lentää tetrispalikka joo. Se itse asiassa näyttäisi olevan enemmänkin niinku vaan, mitä? Mä heitin tota suoraan päin, kun se oli tossa mun edessä. Ei oo, tai no mitä, mä en osaa nyt sanoa oikein mikä tää on. Se on vähän niinku lumipallo, mutta ei se jäädytä ketään. Olisiko tää vähän niinku se salkku, mutta lentää pitkälle. Kattokaa. Aika siis hyvä ja sit noin valtavia noin palikat, niin sillä osuukin helposti, vaikka en nyt just osunutkaan. Ja kattokaa, toi lähtee juokseen tosta. Äläpäs. Aha, mee vaan maaliin sitten. Siinä oli meidän uusi spessuemote. Tommonenkin tuli. Ja joo, mä tiedän, kaikki on sillä, että taas spessuemote. Niinpä. Ja muuten mua ei oikeastaan kauheasti kiinnosta käydä läpi, mitä emoteita täällä on tullut. Jotain erilaisia tansseja varmaa. Ehkä joku tämmönen moshpitti. Ja Tetris footsteppiä. Ja sieltä niitä tulee tuolta pilven keskeltä. Mut muuten siinä taisi olla kaikki. Mun mielestä aika hauska päivitys. Jos tykkäsit, niin muista jättää like videolle. Nähdään ensi kerralla. Se on. Moi moi!